8,9 ja hän hävisi. Minkälainen reissu loppuun ja toinen päivä oli? No, tää päivä meni oikeastaan silleen vähän varmistellessa. Aluin semmoiseen kylmempään umeen, niin suksi puri vähän kiinni, mutta mä tiesin sen, että koostuu lopussa ja suksi sitten oli lopussa hyvää ja kroppa pelasi ihan hyvin, mutta päätin, että tänään ei veitä hirmu tiukille, että jätetään paukkuja sinne lauantain pitkään siivu. Löytyykö sieltä hyviä töesejä miehistä? No löytyy, itse asiassa lopussa tuli semmoisen hyvä mies, joka jatkona ja sitten tuulisimmat osuudet vedin siinä, että miehet tuli sitten tuulisimman muun perässä, mutta Kittilä, Kotaveikot 2.30, 01.8 on matkana 80 kilometriä. Minkälaisia fiiliksiä se herättää ennakkoon? Elikkä alkaa 2.5 tunnin, oli maalissa 79 hiihtäjä. Ei nyt oikeastaan mitään sen kummempi, että 90 80 vähän lyhyempi, että ei nyt mitään. Tärkeintä vaan, että kun se ei ole hirmu kylmä ilma, niin mullekään ei kaikki. Ei mitään väliä. Hyvä, kiitos.